Heippa hei! Mä ajattelin vielä vähän täydentää mun ekaa kuulumisvideota, koska mä unohdin kertoa pari tarinaa, jotka vois ehkä toimia semmosena pienenä varoituksen sanana niille, jotka suunnittelee reissua Pariisiin tai no varmaan jo muissakin Euroopan tommosissa isoissa kaupungeissa on samaa ongelmaa, mutta me opittiin Kevinin kanssa muutama juttu. Kuulostaa siltä, kun me oltais otettu niinku malli, että nyt me aletaan itse tekemään tätä, mutta siis rikollisuutta tai tommoista, rikollisuutta, se nyt on kuitenkin semmoisia varkaita tuolla Pariisissa. Meillä oli itse asiassa kaksi tilannetta putkeen, kun me oltiin siellä, mikä on mun mielestä aika huikeeta. Ja ne oli oikeasti siis alle tunnin sisällä toisistaan silleen ding ding, että no okei, myönnetään, me oltiin tietysti tosi semmoisilla turistialueilla, eli siis että oli tosi niin kuin paljon turisteja liikkeellä, totta kai niin kuin varkaille ne on just niitä optimipaikkoja, koska on niin paljon ihmisiä liikkeellä. Eli siis toinen tapahtui Eiffel-tornilla, mikä oli tietysti aivan niin kuin, ihan kuin ammuttu, ihan täynnä ihmisikkoa, ihan kuin ammuttu. Mä en ikinä käytä tuota sanontaa, miksi tämä kamera selvästi innostaa mut käyttää tämmösiä hienoja sanontoja. Mutta niin, se oltiin Eiffel-tornilla ja me siis käveltiin poispäin sieltä Eiffel-tornilta ja meitä kohti tulee semmonen nainen. Ja mulla tuli vaan heti semmonen vipa, että niinku tää ei nyt oo niinku joku vaan random nainen, että niinku pyytämässä apua. Mutta siis lähestyi meitä niinku kartta kädessä ja silloin, no mä näytän nyt tämän pädin kanssa, mutta sillä oli kartta ja sen kartan alla oli tavallaan semmonen niinku pahvi, että se oli aika tukevan näköinen. Käveli, no ehkä sillä, että se oli tukevan näköinen se kartta. Ei nyt ehkä ole mitään merkitystä tälle tarinalle, mutta kuitenkin siis lähestyi meitä. Ja sitten kun mä näin sen, niin mä siinä heti mä olin silleen muistin, että mä oon lukenut semmoisen kirjoituksen, että on sellaisia ruistoja, jotka tekee silleen, että ne laittaa sen kartan tavallaan sun laukun yläpuolelle ja sitten toisella kädellä ottaa sieltä laukusta jotain samalla kun sä niinku katot sitä karttaa ja keskityt niinku antamaan neuvoja. Ja siis siinä oli vaan, siis sen jotenkin huomasi, että se oli semmoinen tilanne, että koska se ei niinku oikeastaan sanonut mitä se oli silleen, vähän niinku tavallaan sanoi jotain, mutta tavallaan se enemmän se niinku elehti, se ei oikeastaan niinku puhunut. Mutta kuitenkin selvästi niinku elehti, että hei neuvo mua, että niinku, mihin mä oon menossa tai näin. Ja no mä siis heti olin silleen, että okei, tää on nyt semmonen tilanne, koska sen vaan niinku tajus. Niin sitten, mut Kevin ei ollut ikinä siitä kuullutkaan, niin se oli heti tietysti tosi kohtelias, niin kuin se nyt tuppaa olemaan, niin oli heti silleen, heti katsomassa sitä paperia, mitä se nainen niin ojensi sitä karttaa. Ja sit mun reaktio oli vaan olla silleen, no! Mä otin Kevinin niin hartioista kiinni ja vaan kiskoin sen mukana, niin ja sit Kevin oli vaan se, mitä? Mä olisin, että se nainen olisi ottanut sun laukusta, laittanut sen ja selitin kuitenkin siis tämän sama jutun, mitä mä nyt just äsken selitin ja tälleen. Ja siis sen huomasi siis, että älkää nyt kuvitelko, että se oli joku naisparka, joka oikeasti halusi kysyä neuvoa ja mä vaan silleen, ei Kevin, älä puhu tuolle naiselle, nyt lähdetään. Vaan siis se oikeasti siis siitä näki, että se oli varkausaikeissa, koska heti kun että se näki sen, kun mä olin silleen no ja kiskasin Kevinin pois, niin se oli heti silleen tavallaan silleen, että voi hitsi, että toi ties toi jutun. No Kevin mä olin sitten ihan niinku sankarin asemassa sen niinku seuraavan, koko päivän oikeesti, mutta varsinkin se seuraavan puoli tuntia ennen kuin sit tuli se toinen tilanne. Eli me käveltiin katua ja meitä kohti tuli semmoinen, no se oli sit vanhempi rouva, tää toinen nainen oli nuorempi, mutta tuli meitä kohti ja sit me oltiin, niin Kevin oli vähän niin kuin me oltiin valppaana tästä edellisestä, mä oltiin että okei, tässä ei nyt ole kaikki ihan kohdallaan. Ja sitten heti kun me oltiinkin sen kohdalla, niin se nainen niin kumartuu maahan ja nostaa sieltä maasta jotain. Ja se näytti semmoiselta niin isolta, no ei se näin voisi olla tonkaan. Siis semmoinen ison niin kultasormuksen. Ja on silleen, että niin tavallaan niin meille jotain niin sanoo siitä sormuksesta. Niin yritti kiinnittää meidän huomioon, mutta me siis vaan jatkettiin matkaa eikä niin reagoitu siihen mitenkään. Mutta mä en siis tiedä mikä siinä, ehkä joku muu tietää, mutta mikä siinä on se trikki, mutta mä oletan, että sama, että se tavallaan niinku vie meidän huomioon ja sitten varastaa tai jotain näin. Mutta sitten kun me käveltiin vähän eteenpäin, niin me nähtiin niin oikeasti ryhmällinen niitä ihmisiä, joilla on se kartta, jotka sitten
laittaa käden laukkuun, ja mut me sit, niinku yksi tuli sit taas meitä kohti, ja mä olin silleen, että niin kuin sanoin englanniksi, että another one, nice, niin sitten se heti saman tien niinku, kääntyi ympäri ja käveli pois se tyttö, että se tiesi, että noi tietää. Tää on ihan supersekava selitys, ja nyt mä taas vielä pudottaa ton kameran, mut siis silleen vaan varoituksen sana, en mä tiedä oikeesti, ehkä kaikki muut kans tietää ton, mutta ainakaan Kevin ei tiennyt, että tollasia voi olla, niin tälleen vinkkinä, jos joku joka tätä videoa kattoi myöskään tien noista, niin tollasia inhottavia, koska esimerkiksi se karttajuttu niin on vähän semmonen, että koska jos on semmoinen niinku kohtelias ihminen, ja kyllä munkin normaali reaktio olisi se, että mä kattoisin sitä karttaa ja auttaisin, niin mä varmasti olisin tehnytkin, jos mä olisin sattunut tietää, että tollasta voi olla. Niin, niin se esimerkiksi on aika semmoinen, niinku, että helpostihan siinä niinku automaattisesti katsoo, jos joku ihminen sulle niinku jotain karttaa tarjoaa, niin sä rupeat katsoa sitä, että hei, että no mitä tossa niinku nyt on ja haluat auttaa. Mutta ei kannata olla sokeasti vain avulias, koska heillä voi olla ketun häntä kainalossa. Sainpas vielä yhden sanonnan laitettua tähän videoon. Mut niin, semmonen pieni varoitusvideo ja tämmönen muutenkin tarinointivideo, joka kuulostaa nyt ihan jotain valistusvideolta, mutta siis tää oli tämmönen tarina ja varoitus. Mutta ei siinä muuta terkkuja täältä hiljaisesta ranskalaisesta kylästä ja mukavaa sunnuntai-illan jatkoa Suomeen.